Hieno, hei. Miksi lauluni aihe ei muutu, vaikka itse tahtoisin niin? Kun aiheita multa ei puutu, vaikka satoihin sävelmiin. Yhä Jeesuksen risti on tärkein, ilman armoa jaksaisi en. Sävel anteeksi antamuksen, on aina vain ensimmäinen. Sinä Herrani koskaan et muutu. Aina heikon vierelle jäät. Ristisi juurella, Herra, uuden voiman ja rauhan saa. Yhä Jeesuksen risti on tärkein, ilman armoa jaksaisi en. Sävel anteeksi antamuksen, on aina vain. Ensimmäinen. Sinun veresi tähden vain Jeesus, kerran taivaan loiston mä näen. Siksi jo tahdonkin täällä sinun suuruutta sylistää. Yhä Jeesuksen risti on tärkein, ilman armoa jaksaisi en. Sävel anteeksi antamuksen, on aina vain ensimmäinen. Yhä Jeesuksen risti on tärkein, ilman armoa jaksaisi en. Sävel anteeksi antamuksen, on aina vain ensimmäinen. Yhä Jeesuksen risti on tärkein, ilman armoa jaksaisi en. Sävel anteeksi antamuksen. Meidän puolesta oikein lämpimästi tervetuloa. Te voitte vaan kuvitella, kuinka hirveän iloinen mä oon. Varmasti voitte. Mä oon iloinen ja kiitollinen ja ihmeissäni ja sitten siitä, että te olette täällä. Te voisitte olla jossakin muuallakin tänä iltana, mutta te olette täällä. Ja tää on meidän ilta. Tää on sun ilta. Me ollaan täällä kaikkia. Ja jos se, että meitä on täällä me, niin se on suuri asia. Ja vielä suurempi on se, että Pyhä Henki on täällä. Koska siellä, missä 2 tai 3 kokoontuu hänen nimessään, niin hän sanoo, että hän on. Eli täällä voi tapahtua sitten vielä paljon, paljon enemmän kuin se, mitä me yhdessäkään voidaan saada aikaan. Vaikka sekin on jo paljon. Mutta Pyhällä Hengellä on ihan oma suunnitelmassa jokaiselle täällä tänä iltana. Ja se on mun rukous. Että sellainen sade, mitä sun sydän ja mun sydän, kaikkien meidän sydän,
mitä Suomen sydämet ja maailman sydämet tarvitsee. Että se sade tulee ja se tekee sen, mitä Pyhä Henki haluaa. Että me saadaan sellaiset silmät, jotka näkee niin kuin Jumala näkee. Sellaisia me tarvitaan, että me ei olla enää sokeita. Ei itsemme suhteen, ei muiden suhteen, ei maailman suhteen, eikä Herramme suhteen. Anna sade, Jumala. Kysellen, katson hiljaa vaieten, taivaan rantaan tähyilen, missä viipyy sateet sen, miksi taivas pidättää poutapilvet nyt vain näin. Kumpa sade pisarat vuotais maahan kostuttais. Anna sade, Jumala, sydän kaipaa odottaa. Anna kaste Golgatan virvoittaa. Katson ylle, vainion, tähkäpäät jo kypsät on. Korjumiehet puuttuvat, lapset Herran uupuvat. Johda jälleen ristin luo, missä virtaa lähde tuo. Joka janon sammuttaa, lapset Herran uudistaa. Rukoilkaa. Anna sade, Jumala, sydän kaipaa. Voiman sen, joka muuttaa ihmisen, veren voiman valtavan, murtuu kahleet maailman. Herra, tässä polvistun, en voi muuta, antaudun. Niihin käsiin tässä jään, jossa arven jäljet näen. Anna sade, Jumala, sydän kaipaa odottaa. Anna kaste Golgataan virhoittamaan kuivamaan. Virvoittaa.
Kiitos. Seuraavan kappaleen nimi on Laulu sinulle, ja tämä on laulu sinulle. Ja on silläkin tavalla laulu sinulle, että vaikka minä, vaikka minä monet teistä tunnenkin, niin minä silti en tunne sillä tavalla, kun sä itse tunnet itsesi. Ja sitten on yksi, joka tuntee vielä paremmin sinut, kun sä tunnet itsesi. Ja se on Jeesus. Ja sen takia hän voi tehdä tästäkin laulusta. Hän voi tehdä sinun laulusi. Hän voi puhua Pyhän Henkensä kautta sulle sillä tavalla, kun just sä tarvitset. Ja se voi olla, että sä ajattelet, että joo, mutta et sä tiedä, mikä mun tilanne on. Sä et tiedä, mitä on tapahtunut, tai sä et tiedä, mitä mä oon tehnyt. Tai sä et tiedä, mitä mä oon jättänyt tekemättä. En mä tiedäkään. Mutta Jeesus tietää. On hyvin tärkeää, että kun me uskotaan häneen, niin se tarkoittaa siis sitä, että me luotetaan häneen. Uskominen on luottamista. Me luotetaan siihen, että hänen suunnitelma mua kohtaan ja sua kohtaan, että se on hyvä. Se on aina hyvä. Se ei välttämättä ole se helpoin, mutta se on hyvä. Se on aina se paras. Koska hän tietää, hän on nähnyt sut jo ennen kuin sä synnyit. Ja hän halusi, että sä synnyt. Hänellä on jokainen sun päivä kirjassansa ja tälläkin hetkellä. Hän on jo sun tulevaisuudessa. Hän on siellä ja katselee sieltä.
samalla tavalla kuin hän on nyt myös tässä. Meillä ei ole mitään hätää. Tuli mitä tahansa, elämä tai kuolema, kun me ollaan hänen lähellään. Ei mitään. Mä oon nyt joitakin kertoja, kun mä oon tämän seuraavan kappaleen laulanut tässä joitakin kuukausia aikana, niin mä oon sanonut tällä tavalla, mun täytyy se sanoa taas, että mä muistutan, että tämän varsinkin
tämän tekstin kirjoittaja oli siinä vaiheessa, kun tämä teksti tuli, niin hän oli about 100-vuotias. Että vaikka on niin kuin mullakin perspektiiviä jo ihan vuosienkin niin kuin takia, että en ole ehkä tyttönen enää, niin silti Hilja Aaltosen perspektiivi Suomeen ja Suomen kansaan ja Suomen historiaan on ihan toisenlainen kuin mitä mulla voi olla. Mulla on sellainen tietty maantieteellinen perspektiivi siitä, että mä oon niin paljon katsonut Suomea ulkopuolelta. Katsonut sellaisista paikoista, missä aineellinen niin kuin tämä vauraus on toisenlaista kuin meillä täällä Suomessa. Ja muutenkin se meno on toisenlaista. Ja se on tarkoittanut sitä, että mä oon oppinut arvostamaan vielä enemmän sitä, mitä meillä on. Ja samalla myöskin nähnyt, että me ollaan niin, kuin niin hepposesti jättämässä ja sanomassa hyvästit sellaiselle, mikä on pitänyt tämän maan kauniina ja niin kuin mikä on pitänyt sen hyvinvoivana. Ja nyt mä en puhu vaan siis aineellisesta hyvinvoinnista, vaan sellaisesta, mikä oikeasti saa ihmiset voimaan hyvin. Eli kristinuskosta, se perusta, mitä koko tämä meidän systeemi on ollut. Kaikki se, miten me toimitaan arjessa ja muutenkin, mitä me odotetaan toisilta. Mitä me voidaan odottaa toisilta. Ja mä oon nähnyt sellaisia paikkoja, ja niitä on maailmassa paljon, missä asiat ei todellakaan toimi sen periaatteen mukaan. Ja mä en toivo, että se menee siihen. Mä toivon, että meidän maa ja meidän kansa tietää, missä sen onni on. Kaikki hyvä tulee Jumalalta. Näin sanoo Raamattu. Ei ole mitään hyvää lahjaa, joka tuu häneltä. Me ei voida niin kuin kuvitella, että meillä voisi olla hyvää ilman häntä. Se vaan on näin. Minä kuljen polkuani. Mietin hiljaa nyt omaa kansani. Muistan vaiheet sen kaikki taas niin kuin eilisen. Siksi itken ja kyselen. Muistan vaiheet sen kaikki taas niin kuin eilisen. Siksi itken ja kyselen. Miksi unohdat Jumalasi näin, vaikka auttoi hän vierellemme jäi? Suomesta kun taisteltiin, silloin meitä varjeltiin, et hän unohda Jumalasi. Herra, auta kansaamme taas, jotta turvaisi yksin Jumalaa. Nöyrä mieli nyt anna se, että tunnustaa, minä tarvitsen Jumalaa. Nöyrä mieli nyt anna se, minä tarvitsen Jumalaa. Miksi unohdat Jumalasi näin, vaikka auttoi hän vierellemme jäi? Suomesta kun taisteltiin, silloin meitä varjeltiin, et hän unohda Jumalasi. Kutsu kuuluu kansallemme. Luona ristin on ainut toivomme. Yksin Golgatan kummulla sydän ymmärtää. Siellä syttyy se elämään. Yksin
nöyrän rukouksen. Antaa anteeksi kaikki syntimme, jokainen nyt tullassa vielä meitä armahtaa. Tule luokse nyt vapahtajaan. Kiitos teille. Tehdään sellainen pieni vahdinvaihto tässä. Niin kuin tässä levylläkin Avoin taivas. Itse asiassa Markus Vainiomäki, joka on siis rumpali, on soittanut kaikki pianot myöskin sillä levyllä. Miten se voi olla mahdollista? Joka tapauksessa tämä seuraava Markus tulee soittamaan. Thank you.
levitä kätesi, sinä Golgatan pyhä, ylitse seurakuntien, ylitse synnyinmaamme, herätysten tulten sua puhaltaa, kotejamme henkesi koskettaa, levitä kätesi Golgatan pyhä, ylitse synnyinmaamme. Levitä kätesi, sinä Golgatan pyhä, ylitse sukupolvien, ylitse nuorisomme. Anna vielä armosi siunaus, veren voiman valtava kosketus. Levitä kätesi Golgatan pyhä, ylitse synnyinmaamme. Golgatan pyhä, ylitse heikon ihmisen, ylitse kärsimyksen. Herra, sinä yksin voit vahvistaa, ihmislasta auttaa ja armahtaa. Levitä kätesi Golgatan pyhä, ylitse välissä muuten, kun no kaikki on kyllä paikalla, mutta mä haluaisin silti, bändi on esitelty tässä ohjelmalehtisessä, mutta haluaisin silti vähän kehua heitä. Tuossa tuolla puolella minusta on Kimmo Suomela Vaasasta. Sitten on Vilma Vitik Pietasaaresta. Ja mun täytyy sanoa Vilma Vitik, omaa sukua Åström. Sitten on Jaakko Kämäräinen suoraan Espoon syvistä metsistä. Ja Markus Vainiomäki. Thank you.
Tulee olemaan historiassa sellainen päivä, tulee olemaan päivämäärä, eli päivä, kuukausi ja vuosi. Me ei tiedetä, mikä se on vielä, mutta ihan selkeästi yksi päivä historiassa, siis tulevaisuudessa, jolloin Jeesus tulee takaisin. Hän on jo ollut täällä kerran, ja silloin kun hän syntyi, tuli tänne, niin se tulo oli sellainen, että siitä oli tietenkin puhuttu etukäteen, siis ennustettu, mutta ihmiset ei monetkaan osannut kyllä odottaa. Luulen, että useimmat eivät osanneet odottaa, että se tapahtui silloin ja niin, kun se tapahtui. Että nyt kuningasten kuningas syntyisi talliin, siellä missä hevoset ja aasit ja lehmät on. Ja sitten se oli kaikki niin sellaista niin kuin alhaista, sellaista pientä. Ja niin tässä ajassa vielä niin Jumalan valtakunta on useasti se on niin kuin kääntynyt päälaelleen. Monesti se, mikä on pientä, mikä on heikkoa, se onkin suurta ja majesteetillista. Tai toisinpäin. Hän tekee ihan niin kuin hän haluaa. Mutta toisen kerran, kun hän tulee, niin silloin ei enää mitään epäilystä siitä, kuka on tulossa. Sitten tulee kuningas ja kaikki tietää sen. Myöskin he, jotka eivät halunneet tietää sitä. Silloin Raamattu sanoi, että jokainen polvi notkistuu. Ja jokaisen kielen täytyy tunnustaa, että Jeesus on Herra. Ja siihen päivään, se voi olla sellainen päivä meille, että se on ilon päivä. Vaikka se voi olla meillekin vähän silleen, että ui, nytkö se on. Mutta se on ilon päivä. Jos me vaan luotetaan Jeesukseen ja turvaudutaan häneen. Kysymys ei ole siis siitä, että se tulee olemaan ilonpäivä niille, jotka on fiksuja ja filmaattisia, jotka on kilttejä. Koska kristinusko ei ole sitä, että ollaan kilttejä. On kiva olla kiltti, mutta sitä ei ole kristinusko. Kristinusko on sitä, että me turvaudutaan Jeesukseen. Siihen, mitä hän on tehnyt ristillä. Ja sitten kun me ollaan siihen pantu ensimmäisen kerran toivomme, eli tultu uskoon, niin sen jälkeen koko ajan me luotetaan Jeesukseen. Luotetaan ja pannaan koko painomme häneen varansa. Hän on kallio. Hän ei järky. Ja kun me rääpäleet, minä rääpäle, kun mä laitan sen luottamukseni Jeesukseen, vaikka tulisi mitkä tuulet, niin sitten kun se päivä tulee, sitten se on ilon päivä. Koska me saadaan turvautua häneen. Hän on meidän Herra. Mun rukous on, että jokainen meistä täällä turvautuu Jeesukseen. Kohta koittaa Herran päivä valtava. Taivaan kansalaiset pian kohtaavat. Seurakunta täältä ylös temmataan, Herraa vastaan tahdon olla valmiina. Saavu, Herramme saavu, matka täällä alhaalla jo uuvuttaa. Saavu, Herramme saavu, kotiin täältä omasi jo noutamaan. Olla mukana. Kysyn tänään ystävä myös sinulta, mitä kuuluu, onko kaikki valmista? Onko sydän puhdas taikka likainen? Synnit pesee pois vain veri Jeesuksen. Saavu, Herramme saavu, matka täällä alhaalla jo uuvuttaa. Saavu, Herramme saavu, kotiin täältä omasi jo noutamaan. Yeah. Aamuruskon näkyy, päivä hämöttää.
Armo riittää, siksi voit jo nostaa pään. Golgatalta näkee luokse istuimen. Siinä meidän toivomme on, tiedät sen. Saavu, Herramme saavu. Matka täällä alhaalla jo uuvuttaa. Saavu, Herramme saavu. Kotiin täältä omasi jo noutamaan. Vielä kerran. Saavu, Herramme saavu. Matka täällä alhaalla jo uuvuttaa. Saavu, Herramme saavu. Kotiin täältä omasi jo noutamaan. Kärsivien, siihen kutsuit nyt minutkin, tunnen sen. Tahdon kulkea hiljaa ja kuunnellen, tahdon katsoa silmiin myös kärsivien. Keskellä ahdistuksen, Herra, autathan kauttani rukoilen. Anna henkesi vaikuttaa mieleeni, että lohtusi sanoissa myös kuuluisi. Herra, Golgatan ristille näytät hän tien, että heikoinkin uskoisi kotiin viet. Sinä särkyneen korjaat ja armahdat, annat anteeksi synnit ja vapautat. Kiitos. No te varmaan arvaattekin, että meillä on teille yksi kappale vielä. Ennen sitä, ennen kuin me sen myötä teitä
pikkuhiljaa päästetään kotiin ja mihin sitten meettekin. Tai mä tiedän meettekö te. Ehkä te jäätte. Tämä on sellainen kappale, siis Hilja Aaltosen teksti taas, Hannu Huhtalan sävellys, Täytetty on. Ja tämä on sillä tavalla, niin kuin, jos ajattelee sitä sanomaa ja sitä tekstiä, niin tämä on ehkä sellainen, että jos mulle annettaisiin 5 minuuttia vaan jonkun ihmisen kanssa ja sanot, laula laulu, kerro Jeesuksesta, niin tämä olisi ehkä se niin kuin pähkinänkuoressa. Se, mitä Jeesus on tehnyt ja mikä on se, niin kuin se mikä on kristinusko, niin se on tätä. Kaikki on täytetty. Se, mitä Jeesus teki, niin se on, niin kuin, se on riittävä, se on tarpeeksi. Siihen ei voi lisätä mitään, siitä ei puutu mitään. Ei koskaan. Me ihmiset ollaan hirveän taipuvaisia sellaiseen, että, ja mä tiedän, koska mä puhun nyt itsestäni myöskin, ja ensisijaisesti. Me ollaan hirveän taipuvaisia niin kuin, keksimään ja niin kuin sellaisia, niin kuin, alkamaan kaikenlaisia systeemejä. Meillä on kaikkia systeemejä. Meillä on uskontoa ja meillä on kaiken maailman niin kuin sitä ja tätä. Ja me halutaan aina, että noin ja noin ja noin ja noin. Ja sitten mä tiedän, että kun se menee noin, sitten se menee noin. Jos joku asiakin vaikka alkaa hyvin, esimerkiksi, että siinä on suuri vapaus, niin sitten eiköhän me kohta tehdä sitä kuitenkin systeemi ja joku uskonto. Ja uskonto on kuitenkin sellainen asia, joka on niin kaukana sitä, mitä Jeesus on. Uskonnossa on kyse siitä, mä sanon vielä kerran, että ihminen yrittää tehdä sitä ja tätä ja koittaa jättää tekemättä sitä ja tätä, että hän miellyttäisi jotakin, lähinnä Jumalaa. Ja nyt kuitenkin, kun Jeesus on tehnyt se, mitä hän on tehnyt, ja se on ollut niin kallis ja niin hirveä hinta, se mitä hän maksoi ristillä, niin se, että me keksitään kaikkia systeemejä ja yritetään saada niin kuin semmoisia uskontoa ja sillä niin kuitenkin nostaa itsemme. Ja se on niin kuin isku vasten Jumalan kasvoja. Kun hän niin kuin antoi kaikkensa. Ja sitten me sanoo, että ei, kun meillä on parempi. Meillä on parempi systeemi. Ei ole. Ei ole mitään muuta nimeä annettu taivaan ja maan alla. Maan päällä. Eikä maan allakaan. Missä meidän tulisi pelastua. Jeesus Kristus. Tämä oli totta jo kauan sitten. Se on totta tänään täällä Helsingissä. Se on totta Kapkaupungissa ja Vladivostokissa ja Vancouverissa ja Utsjoella. Joka paikassa. Jeesus on meidän ainoa toivo. Mun ainoa toivo. Kaikki on täytetty. Pöytä on katettu. Mä pyydän, että ennen kuin me lauletaan tämä viimeinen kappale, rukoillaan yhdessä. Tämä on meidän jokaisen mahdollisuus. Sanoi Jeesukselle, että tee mitä haluat. Mä oon sinun. Jeesus, mä kiitän sua tästä päivästä. Mä kiitän sua tästä juhlasta. Mä kiitän siitä, että me saatiin kultalevy. Kiitos siitä. Ja mä tiedän, Jeesus, että se on... Mikään hyvä ei tule mistään muualta kuin sinulta. Jeesus, me nyt ollaan tässä sun edessä ja halutaan sanoa, että... Ota meidät, tee mitä haluat. Ja anna meille anteeksi meidän systeemit ja meidän ylimielisyytemme, meidän ylpeytemme. Armahda meitä. Kiitos, että sä kuulet meitä, sä haluat kuulla meitä ja sä kuulet. Ylistys olkoon Isä, Poika ja Pyhä Henki. Amen. Ja tosiaan itseni ja bändin ja Aikamedian puolesta, joka on järjestämässä tätä, me kiitetään teitä, että olette olleet ja olette siinä. Six.
miksi nyt näin kuljen eteenpäin varassa armon ja kiitän näin. Täytetty on, sinä se on, elämä ristiltä virrannut on. Täytetty on, sinä se on, Jeesuksen sanat näin lausuttu on. On vain elämä, Jumalan pojan nyt veressä. Jumala näin on sen säätänyt, tietä ei muuta sen hyväksy. Jeesuksen sanat näin.